Siniverkkarimies, terve! Tänään puhutaan vähän yrittämisestä. Eikä nyt puhuta siitä yrittämisestä. Latu 04, narikas. Heti alkoi kiristää täältä näin, kun alkoi puhua yrittämisestä. Niin, puhutaan yrittämisestä silloin, kun sulla on oma firma. Niin mitä se tarkoittaa käytännössä? Mä näin tossa yhden kaverin päivityksen aiheeseen liittyen sosiaalisessa mediassa. Mun mielestä siitä oli koottu semmonen hieno tarina, että miten sen voisi niinku kertoa ihan lapsille saakka, että mitä tarkoittaa Suomessa yrittäminen. Hei, otetaan semmonen kuvitteellinen juttu, että siniverkkarimies menee tyttärensä kanssa metsään, lähtee kerää sieltä pajunkissoja. No mut niinhän kävi melkein. Ja sit kun pajunkissat on kerätty, sit me tullaan tänne kotiin, yhdessä koristellaan niistä hienoja pajunkissoja, tämmösiä virpomavitsoja, ja sitten tytär lähtee virpomaan pitkin poikin järvenpäätä. Tytär tulee onnellisena kassia kantaen sieltä virpomisreissulta ja sanoo, että isi, mulla on 20 pääsiäismunaa. Nyt kun on 20 suklaamunaa, niin kun minä osallistuin pajunkissojen hakemiseen ja osallistuin sitten vielä siihen, että virpomavitsat saatiin luotua ja ehkä annoin jotain hyviä pikkutipsejä sinne matkan varrelle, niin mulla on oikeus saada osa siitä palkkiosta. Ja mä sanon tyttärelle, että hei, sopisiko semmonen 25% tästä? Niistä 20 munasta mä otan itselleni 5. Eli tyttärellä on 15 suklaamunaa jäljellä. Ja tämän jälkeen tyttärelle, että hei, että se mikä sun täytyy muistaa tässä yhteydessä, että nyt kun mä nostin sen palkan, 5 suklaamunaa, sun täytyy maksaa musta kaikki sosiaalikulut, eläkkeet, vakuutukset, kaikki muu mahdollinen. Ja se on noin 60% siitä, minkä palkkion mä sain. Eli tässä tapauksessa mä otan tyttäreltä vielä 3 pääsiäismunaa itselleni. Tyttärellä on 12 pääsiäismunaa, vaan yritän kertoa hänelle, että näin tää niinku homma rakentuu Suomessa. Ja no sitten kun on ne 12 suklaamunaa ja tytär haluaisi mielellään avata ja lähteä syömään niitä, niin mä sanon silleen, että hei, että sä et voi lähteä vielä syömään niitä, koska sun pitää maksaa sun omia tietynlaisia kuluja. Yrittäjäeläkemaksut. Yrittäjä joutuu ottaa itselleen vakuutuksia, kun yritystä ja firmaa pyörittää. No okei, mä otan 2 suklaamunaa taas siitä pois. Ja ollaan tilanteessa, että 20 suklaamunasta on jäljellä enää 10. Onko se aika, että tytär pääsee nautiskelemaan sit niitä suklaamunia, niin ei ole vieläkään. Suomessa pitää maksaa yhteisöveroa voitoista. Eli yhteisövero on 20%, minkä yritys maksaa erilaisten vähennyksien jälkeen niin tuloksesta. Ja taas mä riistän 2 suklaamunaa tyttäreltä ja siellä alkaa oikeesti tulee kyyneliä ja ilmen muut. Ei tää näin voi mennä, et kohta hänellä ei ole yhtään suklaamunaa jäljellä, että pääsis herkuttelemaan ja nauttii siitä tehdystä työstä. No mut 8 suklaamunaa jäljellä, voisiko avata sitä paperia siitä suklaamunan päältä, että tulis pikkusen niinku parempi mieli, jos tässä vaiheessa pääsis munan syrjään kiinni. Mitä mä sanoin? Et nythän ne on edelleen firman omaisuutta. Eli sulla on 2 vaihtoehtoa. Joko sä otat ne kaikki 8 suklaamunaa, ja Suomen progressiivisen verotuksen mukaan sä maksat 60% niistä veroja. Eli käytännössä siitä 8 munasta niin 5 ehkä lähtis vielä sitten valtiolle. Mut sitten on toinen vaihtoehto, eli hän pystyy nostamaan ne osinkoina. Osingoista Suomessa maksetaan 30% veroja. Eli tässä tapauksessa leikitään, että hän ottaa tällä periaatteella sitten tämän palkkion. Ja nyt sit 8 suklaamunasta lähtee 3 vekkiä. Sitten hänelle jää 5 kappaletta suklaamunia. Ja sit se kysyy, että isi, onko ihan varmasti nyt tässä kaikki? Periaatteessa joo, mutta pitää muistaa, että sun pikkusisko, hänkin varmaan haluaisi saada mahdollisesti 1 tai 2 suklaamunaa. Koska meidän pitää auttaa ihmisiä, jotka ei välttämättä ole valmiita osallistumaan näihin virpomishommiin, tai ne ei ehkä osaa, tai meidän velvollisuuksiin kuuluu, että me autetaan toisia ihmisiä. Tässä yhteydessä niin siitä 5 tytär antaa 2 pikkusiskolle, jotta sillekin tulee hyvä mieli. Jäljellä on 3 munaa. Tossa tulee
tyttären kännykkään pari puhelua. Sieltä soitetaan yhdestä seurasta, että hei, että meillä on tulossa nää pilkkikisat, että voisit sä osallistua mainoksella tai antaa meille vähän tukea, että me saadaan pyöräytettyä nää pilkkikisat. Sitten tulee sähköpostiviesti, että hei, että meillä on tämmönen virkkuu ja halohakkuu seura, että voisit sä tukea meitä tämmöisellä toimintamaksulla. No sit niistä kolmesta munasta pitää miettiä, että no jos mä antaisin näille kahdelle taholle esimerkiksi yhden suklaamunan puoleksi, sit jäis ne kaksi. Tässä vaiheessa tytär kysyy, että isi, oot sä oikeesti sitä mieltä, että yrittäminen Suomessa kannattaa? Ja mä sanoin silleen, että no jos ajatellaan näitä suklaamunia, niin ei missään nimessä, eihän tässä ole mitään järkeä. Mutta, mikä mun mielestä on kaikkein tärkein juttu, mä oon saanut ihan itse päättää, miten mä tän koko prosessin rakennan. Kukaan ei ole tullut mulle sanoa, että milloin mä teen niitä töitä, onko mä ollut jonain päivänä liian vähän tai liikaa töissä. Mä voin itse valita. Kiitos sulle, kun sä katsoit tän videon. Tää ei ollut mikään absoluuttinen totuus, mutta jotain tämmöstä se on yrittäminen Suomessa. Silti mä oon itse todella tyytyväinen siihen valintaan. Hei, kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moi! Yeah.